Millä sit jatkuu? Tillin tallin pömppis. Mulla syntymäpäivää. Hyvää syntymäpäivää. Mulla syntymäpäivää. Oo, kuule varos tippuu pian kivet sun jätskiin. Tippuko jo? Sulla on hienot viikset. Sä näytät hassulta. Amilalla on vähän ripsiväriäkin. Amila on ihan itse laittanut mummun meikkipussista. Äiti ei halunnut näkyä kamerassa sitten. Niin, et sä rakas näy siellä nyt, kun sä oot siellä kameran takapuolella. Tai väärä puolella kameraa. Nyt näkyy vaan sun trampoliini. Meistä sä voisit laulaa vielä jonkun toisen laulu. Ukasa, pussiuutis. Rulla. No nyt? Mitä sä laulat? Sä näytät kyllä jotain MacGyverin. Mitä minä aatoin? Onko äitin vuoro esiintyä? Menikö pois? Kato, sulla on käsi siinä kamera edessä. Hyvä. Noin, kato, sen pitää pitää siitä noin kiinni. Tällä. Älä ota siitä, kun otat tällä, kun äidilläkin on. No rakas, että sä voit noin pitää. Jos äiti kuvaa sua. Ja sä saat jätski. Eikö äiti saakka syödä sitä? Oh, se tuli aurinko. Tuolla. Joo. Tiedätkö sä, Amila, jos vauva vie MacGyver saisi lapseni? No niin, ei sun tarvitse olla, sä voit ihan haukata siitä. Noin, hyvä. Mitä sä sanot vielä ennen kuin äiti sammuttaa kamera?